Hei, mä olen Saija Toura THL:n infektiotautien torjunta- ja rokotukset yksiköstä. Tässä esityksessä käydään läpi RAI-infektioindikaattorit raportin käyttöä ja sen perustoimintoja. Nimensä mukaisesti tämä raportti mahdollistaa RAI-järjestelmästä saatujen infektiotietojen hyödyntämisen. RAI-infektioraportti on tarkoitettu sairaanhoitopiiri- ja tartuntataudeista vastaavien lääkäreiden ja heidän valtuuttamiensa infektiotiimin jäsenten käyttöön. Raporttia käytetään THL:n tiiviste- ja kuutiokäyttöliittymän eli TIKUn avulla, joka toimii parhaiten Chrome-verkkoselaimella. Raportin käyttö edellyttää kirjautumista ja kirjautumislinkki ja tunnus toimitetaan erikseen asianosaisille henkilöille. Jokaiselle sairaanhoitopiirille on yksi sairaanhoitopiirikohtainen kirjautumistunnus eli salasana. Kirjautumisen jälkeen sairaanhoitopiiri näkee oletusnäkymässä oman alueensa RAI-infektioindikaattoritiedot ja lisäksi koko Suomen vertailutiedot. Oman alueen tietoja voi tarkastella palvelutyypeittäin julkisten ja yksityisten palveluntuottajaorganisaatioiden tasolla ja edetä tarkastelussa aina yksittäisten toimintayksiköiden tasolle. Muiden palveluiden palveluntuottajien nimet kyllä näkyy valikossa, mutta niiden tiedot on piilotettu. Kirjautumisen jälkeen oletusnäkymä näyttää tältä. Eli taulukossa rivitietoina on oman sairaanhoitopiirin tulokset. Ja sen jälkeen koko maan vertailutulokset kaikkien tällä hetkellä käytössä olevien RAI-infektiomittareiden osalta. Lisäksi sarakkeissa näkyy infektiotiedot kotona asuvien palveluiden ja ympärivuorokautisen hoivan osalta sekä julkisista että yksityisistä palveluntuottajayksiköistä. Lisäksi viimeisessä sarakkeessa näkyy kaikki palvelutyypit yhteensä. Tällä hetkellä käytössä olevia RAI-infektioindikaattoreita on mikrobilääkkeitä käyttävien asiakkaiden osuus, metadamiinia käyttävien asiakkaiden osuus ja asiakkaiden osuus, joilla ei ole influenssarokotusta, niiden asiakkaiden osuus, joilla on virtsakatetri ja tai virtsatieinfektio. Nämä osuudet esitetään prosentteina taulukossa. Lisäksi taulukossa näkyy RAI-arvioitujen asiakkaiden lukumäärä yhteensä valitulla alueella. Jokaisen mittarin tarkemmat tiedot ja tietolähteen saa näkyviin valitsemalla mittarin nimen vieressä olevasta alaspäin osoittavasta nuolesta avautuvan valikon takaa kuvailutiedot, jolloin nämä tarkemmat tiedot avautuvat uuteen ikkunaan. Tässä esimerkkinä antibiootteja käyttävien osuus. Raportin vasemmassa reunassa on esillä raportin ulottuvuudet, joiden perusteella raportilla näytettäviä tietoja voi rajata. Eli oman sairaanhoitopiirin alueella tarkastelun voi rajata kuntayhtymään tai tiettyyn kuntaan. Lisäksi rajauksia voi tehdä palveluntuottajan, palvelutyypin ja aineiston keruuvuoden perusteella. Vilkaistaan seuraavaksi näitä ulottuvuuksia hieman tarkemmin. Eli oletusnäkymässä taulukossa näkyy aina rinnakkain julkisten ja yksityisten palveluntuottajien tiedot. Tarkastelu voi kuitenkin rajata ainoastaan julkisiin tai ainoastaan yksityisiin, jolloin taulukkoon saadaan näkyviin kaikki valitun alueen joko julkiset tai yksityiset palveluntuottajaorganisaatiot, ja sitä kautta voidaan edetä aina yksittäisiin toimintayksiköihin ja niiden tietojen tarkasteluun. Samoin palvelutyyppien osalta oletusnäkymässä on aina näkyvillä kaikkien palvelutyyppien tiedot, eli kotona asuvan palvelut, johon sisältyy kotihoito ja tavallinen palveluasuminen, ympärivuorokautinen hoiva, johon sisältyy tehostettu palveluasuminen, vanhainkotihoito ja terveyskeskuksen pitkäaikaishoito, ja lisäksi vielä kaikki palvelutyypit yhteensä. Kaikkia näitä edellä mainittuja voi tarkastella siis myös erikseen. RAI-tietokanta päivittyy kahdesti vuodessa ja oletusnäkymässä näkyy aina viimeisimmät tiedot. Mutta jokaiselta vuodelta on siis olemassa kaksi aineistoa, esimerkiksi siten, että 2018-1 merkitty aineisto tarkoittaa vuoden 2018 THL:ään siirrettyä aineistoa ja niin edelleen.
Raporttinäkymässä edetään niin kutsutusti porautumalla, esimerkiksi valitsemalla taulukosta linkin ympärivuorokautinen hoiva saadaan näkyviin erikseen tehostetun palveluasumisen, vanhainkotien ja terveyskeskusten pitkäaikaishoidon tiedot. Aina voi palata edelliseen näkymään käyttämällä selaimen nuolinäppäintä. Lisäksi taulukoita voi rajata vasemman reunan ulottuvuusvalikosta raahaamalla, esimerkiksi tarttumalla hiiren osoittimella tekstiin ympärivuorokautinen hoiva ja raahaamalla sen näytöllä harmaalle rajatuloksia alueelle. Näin käytössä olevat rajaukset näkyy aina taulukon yläpuolella ja yksittäisen rajauksen voi poistaa punaista rastia painamalla. Lisäksi taulukkonäkymää voi muokata myös rataskuvakkeen kautta valitse näytettävät tiedot -toiminnolla, jolloin aukeaa kuvassa esitetty valikko, jonka kautta voi lisätä ja poistaa taulukoissa näytettäviä tietoja. Raporttinäkymän yläreunassa on muutamia hyödyllisiä toimintoja. Niistä esimerkkinä valinnat -valikon kautta voi aina palata takaisin alkuperäiseen oletusnäkymään valitsemalla palauta tai oletusnäkymä. Lisäksi tiedot voi taulukosta viedä kätevästi esimerkiksi Excel-tiedokkoon käyttämällä vie taulukko-toimintoa. THL RAI-verkkokoulu on kaikille avoin ja ilmainen, ja sieltä löytyy yksityiskohtaisempia ohjeita ja videoita kuution käyttöön. Kiitos.